mitä tulee ekana mieleen neulegraffiteista? Semmoinen virkattu kukka. Mikäs se on? No niitä näkyy jossain täällä ympäristössä. Ei yhtään mitään. No joku värikäs villapusero. Värit ja sitten ne langat tulee mieleen ja sitten toi silta. No oon mä nähnyt tuossa, kun happeen tullaan, niin siinä on semmoinen piano, joka on varmaan neulottu. Itse asiassa aika monessakin paikkaa. Hämeentiellä ja sitten tuossa niinku, Frantseenikadun lähistöllä. Oon nähnyt täällä Hapessa ja sitten oon nähnyt bussipysäkeillä pari kertaa. No ne on värikkäitä, ne piristää kaupunkikuvaa, sitten ne on käsin tehtyjä. No mun mielestä ne on siistejä. Kun en ole vielä nähnyt, niin luulisin, että ne olisi aika kivoja. Mun mielestä ne on kauniin värisiä ja ne piristää sitä katun näkymistä. Ja mun mielestä ne on kivoja ja hienoja ja niitä on kiva tehdä. Onko sun mielestä niissä jotain huonoa? Ei. Ei. Jos ne on rumia tai huonosti tehtyä. Ei mun mielestä. Paitsi että ehkä jos ne on villaa, niin kun ne kastuu, niin ne alkaa sitä kampaiden, mutta ei silleen. No, ai miten? Niitä vaan virkataan ja kudotaan. Eikö niitä virkata ja sitten ne jotenkin kootaan siinä niinku paikan päällä? No se on neulekoneella. Ja nyt tuli itse asiassa vielä yksi mieleen neulegraffiti, minkä mä näin bussista. Se oli hauska, oli semmoinen metallinen aita, missä oli semmoisia palloja. Ja sitten niiden pallojen päälle oli virkattu erilaisia pipoja. Ne oli harmaita, ne oli sen aidan värisiä, että ne ei olisi värikkäitä, vaan tavallaan siinä täytyy niinku bussista katsoa, että onko tuossa tuommoinen virkattu pipo, että se oli tosi hauska.